on nyt siellä. Ei olla vakaampi ehkä sitten. Se ei välttämättä oo. Vähän nyt laskee sitä täältä pikkusen jo viime ehkä. Joku nimi on hyvä saada näkyviin. Kauhujen talo. Täällä asuu. Montako kertaa on piti todeta? Piti todeta 4 kertaa itselleen. Mä menin katsomaan johon huoneeseen, että olenko mä muka kävelin sinne. Aika muu myös. Asumaan eri pari kenttä. Kyllä. Tämä video tulee. Joo. Olen varma.